Что ты делаешь, товарищ? Что ты делаешь? Что ты делаешь? Bunker. Die sind ja, ich kann's nicht. Scheiße. Warte mal hier. Ah, Headshot. Scheiße. No niin, meillä oli piiritystilanne, ylivoima ja paremmat aseet. Anssi, ei se on huono se Anssin ase. No joo, meillä on enemmän aseita. Tilatkaa keskitys! Voi helppo. Toi ei muuten ole tuuli. Ampiainen saatana. Biologista sodankäyntiä ampiaiset hyökkää. Siellä on Vallihaidas joku. Ei ne taikamettä Ei nyt sitä sanottu, ettei ole kiinni. Se on se perusoletus. Jatkuuko tää alue tonne pitkällekin? Anssi ei ole elossa, vain hillo! Noniin! Tulkaa tänne, niin saatte leipää! Mitä se sienit pakene? Sienit on ampukaa se! Apua, mua ammutaan! Veitsi Jonas taas. Hyökkäykseen! Hyökkäykseen! Eteenpäin!
mä pystyn ampumaan sitä. Varmistakaa oikea sivusta kunnolla! Varmistakaa se, palatkaa tänne! Hyökkäykseen! Hyökkäykseen! Eteenpäin! Ampu yläbunkkereillako! Hyökkäykseen! Anssi on siellä, Anssi! Mitä? Anssi on tuolla! Missä? Yläbunkkerilla. Siellä pitkällä yläbunkkereilla. Tosiaan ampunut. Hyökkäykseen! Okay. Ja Anssi, varokaa! Ja siellä on hillo! Ampukaa se perkele hillo! Perkele juoksi juuri tietä pitkin. Mä tiedän! Ainoa elossa. Hyökkätään!